Hei kaikille, me ollaan tänään täällä Diina Kohosella Jadissa ja me ollaan tässä Israelin Kalliokadun varrella. Meillä on nämä uudet kadun kyltit täällä. Ja Dina on näitä Jadin alkuperäisasukkaita lähes, eli vuodesta 1975 jo Yad Hashmonassa. Ja Dina kertoo meille tänään enemmän vähän näistä matonkutomisperinteistä ja mitä suomalaiset onkaan täällä, mitä perinteitä täällä on ylläpidettykään. No niin, ystävät. Tässä me olemme nyt tämän nykyisen valkoisen kutomakopin lähellä, jossa minä nykyisin silloin tällöin kudon ihan huvikseni riemunkirjavaa ja monenlaista muuta mattoa, mutta varsin virapelin, ei mitään ammattia siihen ole. Mutta tällä kutomisella on oikeastaan pitkä historia. En oikeastaan tiedä, kenen kanssa aikanaan sellainen henkilö kuin Elvi Kemppainen puhui kangaspuista. Ja joka tapauksessa hän ne toimitti tänne Yad Hashmonaan. Ehkä puhui Hilkan kanssa, Hilkka Mannisen kanssa. Tai sitten meillä oli myöskin alussa sellainen vapaaehtoinen kuin Kerttu Vallittu, joka oli ollut Etiopiassa lähetystyössä ja jossakin syystä sitten joutui tänne meille vapaaehtoiseksi. Ja hän niitä ensimmäisiä mattoja kutoi. Ja siitä on tosiaan jo monta vuosikymmentä. Silloin 1979 loppupuolella. Ja Eevalla on vielä kuulemma yksi hänen kutomansa matto. Ruskea-keltainen. Sen jälkeen oikeastaan Hilkka Manninen jatkoi sitä kutomista. En tiedä, oliko hänelläkään ammattia muuta kuin, että lapsena oli kutonut. Mutta täällä hän alkoi kutoa. Ja siihen aikaan hän kutoi myöskin noihin ensimmäisiin turistitaloihin. Koska siellä haluttiin jotakin suomalaista, niin aina tehtiin näitä räsymattoja. Ja oli hauska juttu liittyy myöskin tähän kutomiseen se, että nehän vartioitiin silloin myöskin isojen pyssyjen, tsekkiläisen pyssyn kanssa öisin. Ja tehtiin vartiokierros, mutta sitten istuttiin siellä sen silloisen toimistorakennuksen vierellä, jossa myöskin kangaspuut olivat. Ja leikkasimme maton kuteita. Pyssy oli vierellä ja sitten jos huomattiin, että nyt tulee vartijat, niin kiireesti pyssy käsiin ja nämä kangasjutut siitä pois. Mutta siellä oli aina pieniä tilkkuja näistä kutomisista. Mutta Hilkka jatkoi tosiaan vuosikymmeniä tätä kutomista ihan loppuun saakka. Ja sen jälkeen siinä oli sitten vähän taukoa, että mitäs tapahtuu. En minä uskonut, että minä siinä rupeaisin kutomaan, mutta jossakin vaiheessa myöskin Raamatun kääntäjiltä joku kävi kutomassa heille jonkun maton ja sillä tavalla se jatkui, mutta eivät nämä kangaspuut ole ainoat, mitä tässä mosavissa on, vaan myöskin Ritvalla on ollut kangaspuut, tai ovat edelleen, mutta ne ovat hänellä nyt jossakin varastossa, koska hänellä ei ollut niille tilaa, mutta hän on myöskin monet vuodet kutonut näitä suomalaisia mattoja. Ja sitten oikeastaan ammattilainen meillä on tämä Mervi Bronstein, joka tosiaan tekee taitavia töitä. Myöskin hän on tehnyt tuonne turistitaloille mattoja ja myöskin tosi kauniita taideteoksia, joita ollaan saatu myöskin ostaa ja viedä Suomeen. Että hän on tosi taitava kaikissa näissä ja esimerkiksi häntä olen voinut käyttää, kun on pitänyt panna loimet puihin, niin Mervi on ollut usein siinä useimmiten apuna tai joku sukulainen, mutta se on ollut aina ongelma, että jonkun pitää osata laittaa. Meikäläinen osaa vaan lyödä ja heittää sukkulaa, mutta eipä paljon sen enempää. Nyt me ollaan tässä Dinan idyllisellä parvekkeella ja mä haluaisin kysyä Dinalta, että
Onko jäänyt mieleen mitään mattoihin liittyvää kertomusta? No kyllä, mulle tulee mieleen muutama tapaus, esimerkiksi kun Hilkka kutoi oikein kauniita, värikkäitä kirjavia mattoja sinne, ne olivat pommisuojan seinillä. Ja sitten jossakin vaiheessa me ruvettiin huomaamaan, että yksi ja toinen matto, niin jostakin syystä olivat lähteneet kävelemään. Vähän niin kuin tässä maassa saattaa tapahtua, että tarttuu jonkun käteen, niin sieltä myöskin lähtivät, että oli tosiaan värikkäidenkin mattojen ihailijoita, vaikka yleensä haluavat semmoista yksiväristä tai niin kuin, ei mitään oikein kirjavaa. Ja toinen kysymys oli yhdeltä täkäläiseltä mieheltä, joka kysyi, että kävisköhän se matto niin kuin kylppäriin. Sanoin, että no ei missään tapauksessa, että sinne pitää laittaa vain muovimattoja. Näitä tämmöisiä juttuja tässä maassa. Mutta se on aika jännä tämä sana räsymatto. Niin kun hebreassa tämä räsy, smartuut, niin se tarkoittaa just tämmöistä pöytärättiä, jolla pyyhitään pöytää ja jotakin. Eli niin kun heille ne ovat oikein tämmöisiä tosiaan smartuut-mattoja, räsymattoja, joita ei joka paikkaan kaivata. Tämä maton kudonta, sehän on niin kuin pohjoismainen ja suomalainen perinne ja Suomessa ainakin se on niin kuin tullut uudestaan muotiin. Ja tässä maassakin on kyllä paljon suomalaisia, mutta en tiedä onko kovin paljon kangaspuita. Mutta luulisin, että mattoja jotkut suomalaiset ehkä haluaisivat. Mutta toivoisin, että joku täällä niin kuin jatkaisi. Ja luulisin ainakin, että Mervi jossakin vaiheessa jatkaa tätä taideteollista työtään, mitä hän on tehnyt. Mutta toivoisin, että Ritva tai joku muu nuorempikin jatkaisi jollakin tavalla tätä maton kudontaa. Tuolla on paljon noita kuteita, joita ne ovat vuosikymmeniä vanhoja osat ja sinne on kerääntynyt sitten useimmilta. Toivoisin, että osa niistä heitetään pois, mutta toivoisin, että osa niistä kuitenkin jatkaisi elämäänsä jonkun lattialla muistutuksena kotimaasta ja ehkä Suomen kodista.